Jaha, sunnuntai-aamua. Kello on 9 tällä hetkellä. Kyllä se aurinko sieltä nyt tuli sitten kumminkin, vaikka se näytti niin pilvistä aamulla. Että aamupilvisyyttä. Katon vähän tätä nurmikkoa tässä, niin se on aika tämmöinen tuppruinen ja ei se ole vielä herännyt ihan. Ja kyllä se silti parin viikon päästä varmaan alkaa se niin sanottu nurmikon jynsäämistä, leikkaamista. Mä ajattelin, että käydäänpäs katsomassa vähän tätä leikkuria. Mä en ole yhtään katsonut, miltä se näyttää, että onko meillä leikkuria enää. Niin käydäänpäs kattoo. Missä se meidän leikkuri on? Täällä on joku leikkurin näköinen. Leikkurisen näköinen leikkuri. Se on taas siinä ollut nyt sitten koko talven ja onkohan meillä bensaa yhtään? No ei siellä kyllä. Pieni tippa pohjalla. Riittäisiköhän tuo sen verran, että saatais kokeilla, että lähteekö käyntiin. Olipas tiukka tuo korkki. Kokeillaanpas sitä, jos me saatais se käymään. Saataisko me se käymään vaikka, jos on bensaa. Siellä vähän näytti olevan jotain pientä pohjaa. Ei ole kyllä bensaa yhtään nyt. Tuossa on vähän, tämä pyörä on vähän tällainen mitä on. Mä korjasin ja se oliko se viime kesänä vai edellisenä, niin se meni poikki. Me pisti ruuvin ja mutterin ja tuollaisen viritelmään, mutta pölyinen ja likainen onkaan täällä öljyäkään yhtään. Onkohan täällä yhtään öljyä? Jotain siirto pitäisi pyyhkäistä. Pyyhkäisin tuon tikun, niin katsotaan onko siellä öljyä. Tää on vähän semmoinen viileä kyllä vielä tässä varjossa ainakin. No kyllä siihen jotain öljyä mustaa on, että olisi varmaan hyvä vaihtaakin siihen. Ne on kyllä vaihtanut hetkeen pitkään aikoihin, mutta kuinka tuo bensa nyt kun ei oikein tuohon näyttää. Kyllä siihen jotain olevinaan oli pohjassa. No on se kyllä niin vähän, että saataisiko me se tolla edes käyntiin. Pitäis bensaa hakea. No kokeillaan jos se lähtisi tuolla pienellä tipalla, mutta voi olla ettei lähe. Voi olla ettei lähe, mutta kokeillaanpas mitä se sanoo. Joo, lähti heti käyntiin, mutta ei tuo bensa varmaan riitä, että kuinkahan se mahtaa olla. Joo, ei tuo bensa riitä, mutta kyllä se hörähti, se kävi 2 sekuntia kävi. Joo, täytyypä bensiiniä hakea, niin ei tuo riitä tuo pieni tippa. No, kyllä mä luulen, että se siitä lähtee. Tää on hyvä merkki. Bridgestadton, eikö se ole se yleinen? Tää on ollut nyt 7 vuotta. 2019 mä varmaan tämän ostin. Jotain pitäisi jossakin lukea. Tossa lukee. Tossa näkeekin. 18.6.19 tää on ostettu. Eli 7 vuotta kohta ollut sitten. Joo, no se on nyt sen verran pyöritetty, että kyllä se ainakin käyntiin lähti ja näin, että ei se ole vielä ajankohtainen tuo nurmikon leikkaus, mutta kyllä se varmaan 2 viikon päästä alkaa, noin ehkä. Sitten kun se leikkaa ekaan kerran, niin sitten se oikein herää tuo nurmikko, mutta pistetään se vähän tässä nyt vähän enemmän esillä, niin kun se tässä pian pikkuhiljaa, niin alkaa tuokin touhu. Pitää sitten bensaa hakea jossain vaiheessa, mutta kyllä se siitä, kyllä se lähti, kyllä se pyöritti, vaikka se 2 sekuntia vain kävikin. Ei täällä oikein lämmin silti oo. Vähän niinku semmonen viimatuuli. Onko 6 astetta, 7 astetta?
Ei se aivan niin lämmintä vielä näin aamusta, mutta se on vasta aamu. Joo. Tuli mieleen tuosta ruohonleikkoista. Tietysti se kannattaa se teräkin ehkä vähän hioa. Rälläköidä vähän. Mä se ennenkin joskus rälläköin ja kerran mä oon vaihtanut se teräkin uuteen. Se johonkin osui johonkin juureen silloin kerran, niin se vääntyi. No, semmoista sitten, mutta kyllä täällä vaan tuulee nyt vähän. Tuuleeksi. Joo, ei siinä mitään. No tästä tuli hiekkaa joulukuussa tämä. Se on aika hyvä vielä, mutta tuossa on hyvä sitten tarvittaessaan niin levitellä lisää sitä tuonne tielle, kun tässä on pitkä tie tuonne. Pitkä tie, pitkä on tie. Siinä ei ole kyllä lintuja käynyt, ei tuo kyllä käytössä ollutkaan, se on vaan niin kuin jäänyt siihen. Joo. Enpä tiedä, kyllä se hörähti ainakin, että katsellaan sitten, kun se alkaa se kunnon leikkaus urakka, niin sitten tää on kyllä tällainen ruma tää nurmikko, tällainen tupruinen ja ruskea ja harmaata. No, jospa se siitä tasaantuu sitten. Jees. Ei mulla muuta nyt ollut, että mukavaa sunnuntaita vaan ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Heippa hei.